Top Gear Suomea on tullut ulos TV:stä nyt noin 30 sekuntia ja meille on tullut jo ensimmäinen palaute. Ja se palaute on tullut faksilla. Ja sen on lähettänyt nimimerkki Näkemättä paskaa 666. Ja se menee näin. Arvoisat Top Gear Suomen tekijät, on se nyt ihme homma, kun tääkin ohjelma piti mennä pilaamaan ja tuoda Suomeen. Eikä varmana ymmärrä autoista kukaan teistä. Ruotsalainen mies, ei todellakaan, vanha änäriukko ja sit kolmatta en edes tiedä. Samat naamat, paskabudjetti eikä autoja koko ohjelmassa. Tunnari sentään oli ok ja terveisin nimimerkki Näkemättä paskaa 666. Tää alkoi hienosti. Se jatkuu vielä. Ai niin, PS, selän teille terveisiä, että lähetätkö nimmarin. Ja Ismo voisi heittää jonkun hyvän läpän. Siis se jota ei tiedä. Kiitos palautteesta. Joo. Kiitos. No me ollaan siis kaikki nöyriä tämän palautteen suhteen, mutta pitää yksi korjaus tehdä. Toffe on suomenruotsalainen. Just ne. Kiitos Ismo. Palautteesta huolimatta ohjelma kuitenkin tulee, tai no ainakin tämän jakson verran. Ja tällaista samat naamat tarjoilevat tällä kertaa. Aja sitä varsaa! Ai perkele, ikkunat auki. Noin, no niin, mihin on matka? Mä kysyinkin, että miten tämä Top Gear Suomi, niin kuvataanko me ulkomailla vai Suomessa? Joo, kyllä me käydään paljon ulkomailla. Viroon mennään nyt. Täytyy jonkun ajakin tämmöstä potskia. Lähti se katsastusuhko, niin tulppa lenti. Kolmosen kautta nelosen puhaltimella. Sierra jättää sen. Ei tässä ole mitään järkeä. Pyysin tänne pari inssiä seuraamaan tätä sun suoritusta. Onks toi Stig? Oikeesti? Ei jumakeka. On se. Hei pojat, No, eikö me sovita, että me ei puhuta nyt sanaakaan jääkiekosta, stand-up-komediasta eikä näyttelijän työstä, vaan me puhutaan autoista koko kausi. sopii. Sopii hyvin. Sopii erittäin hyvin. Ja jos sopii, niin mennään suoraan asiaan, eli ajamaan autoa. Mä pääsin testaamaan kauden aluksi maailman nopeinta perheautoa, eli Tesla Model S Plaidia. Itsekin sähköautoa ajavana, kuitenkin sähköautoskeptikkona, odotin tätä hetkeä ristiriitaisin tuntein. Tämä on Tesla Model S Plaid. Sen mallimerkintä S voisi tarkoittaa superlatiivia. Sen verran monta äärimmäisyyttä on pakattu näihin kuoriin. Tesla S Plaid on ainoa sarjatuotantoauto, jossa on 3 sähkömoottoria. 2 taka-akselilla ja 1 edessä. Ilmanvastuskerroin on pienempi kuin minkään sarjatuotantoauton. Teslan itse ajava järjestelmä on kaikkein kehittynein markkinoilla olevista autoista. Mutta eihän tämä kiinnosta oikeasti ketään. Sen sijaan kaikkia kiinnostaa se, että tässä säyseän näköisessä perhepulkassa on yli 1000 hevosvoimaa, että se kiihtyy todella väkivaltaisesti mihin tahansa nopeuteen. Okei. Eka kertaa pakko sanoa, että oikeasti jännittää kiihdyttäminen. Rakastan vauhtia, mutta en tiedä rakastanko vauhtia niin paljon kuin tämä auto tarjoaa. Mutta ensin pitää varmaan saada asetukset kohilleen. Ja siihen menee puoli tuntia. Mutta sitten menee 2 sekkaa ja ollaan siirrytty tulevaisuuteen tässä vauhdissa. Preparing for launch. Ja mä näen valon mittaristossa. Mä en tiedä, onko se mun elämä, joka kiitää. Ja nyt siihen tuli teksti. Ready to launch. Cheetah stance complete. Gepardi-asento valmis. Mitä? Okei. Asento valmis ja sitten mennään. Mitä? Mitä? Wow!
66 se riittää! Wow! Ollaanko me jo Keravalla? Tesla kiihtyy niin nopeasti, että se näyttää perävaloja paikaltaan lähdettäessä ihan jokaiselle tehdasvakiolle, prätkälle ja polttomoottoriautolle, niin Hayabusalle kuin Bugatille. Lisäksi tähän autoon on kiinnitetty vajaan 20 000 euron arvoinen ratapaketti, joka erikoisvanteiden, renkaiden, jarrujen ja muiden metkujen kanssa nostaa huippunopeuden 322 kilometriin tunnissa. Mutta herää kysymys, että mitä järkeä tässä kaikessa on? Miksi rakentaa perheauto, joka pesee kaikki Ferrarit mennen tullen, jonka matkustama muistuttaa helsinkiläisen mainostoimiston työpistettä ja Star Trekkiä? Jonkinlainen sukupuolineutraali äijäluola. Tesla itse vastaa näin. Tavoitteemme on, että Teslan matkustamossa on mielettömän hauskaa. Suunnittelemme ajoneuvoihimme matkustajien iloksi kaikenlaisia viihdeominaisuuksia. Voit esimerkiksi pelata, katsella elokuvia ja löytää jänniä yllätyksiä. Ei hätää, tää ajaa itsensä. Joo. Plaid on enemmän elämyspuisto kuin auto. Ja niitä pääsiäismunia on kyllä tarjolla. Ei! 17 tuuman keskinäyttöön on piilotettu auton kaikki, siis käytännössä kaikki toiminnot. Aina ajosuunnan valinnasta, hanskalokeron avaamiseen ja ilmastointiin, alustan korkeuden säätöön ja penkin jäädytykseen. Oikeasti se on pelaamiseen ja viihteeseen optimoitu monitori, joka kääntyy eleettömästi nappia painamalla haluttuun suuntaan. Vanhempasi odottavat sinua infossa. Plaidissa on myös vakiovarusteena lasten hiljennin. Eli oma näyttö täällä takapenkillä, josta voi toistaa suosikkisisältöjään. Eli ei tarvitse jatkuvasti vastata kysymykseen, milloin ollaan perillä. A pretty ass of Timo. Auttakaa minua. Päästäkää mut pois täältä. Mä en halua viihtyä enää. Teslassa on maailman kehittynein autopilotti, mikä on aivan mahtavaa, jos vaikka ajat maantiellä ja haluat selata valikkoja, konfiguroida alustaa tai ohjausta. Se kaikki onnistuu. Tämä on kuitenkin täysin kelvotonta, jos oikeasti pitäisi keskittyä ajamiseen. Teslan filosofiaa kuvastaa hyvin se, että kun vaikka laitat vilkun päälle vasemmalle ja käännyt, niin pystyt samalla seuraamaan kuollutta kulmaa täällä keskinäytöllä. Elikkä täysin väärässä suunnassa suhteessa siihen oikeaan kuolleeseen kulmaan. Voisi sanoa, että Tesla on keksinyt uuden kuolleen kulman. Tätä voi vielä liikutella ympäriinsä, jotta ei missään nimessä vahingossakaan oikeasti katso ulos ikkunasta. Ja sitten on koko tämä Plaid-läppä. Nimi tulee Mel Brooksin Spaceballs-leffasta, jossa pahisten avaruusalus kulkee äärimmillään nopeutta, joka muuttaa valon ruutukangaskuvioksi. Ja tämä kaikki pitäisi ymmärtää, kun tämän symbolin näkee Teslan takalistossa. Hauskaa. Ja tämähän on maailman paras läppä. Ainakin jos oot kylmiä kananuketteja syövä, toimiston lattialla 3 tuntia yössä nukkuva triljardööri nimeltä Elon Musk. Aikanaan toinen suuruuden hullu teollisuusmies Henry Ford päätti, ettei hänen autojaan myydä kuin mustana. Nykyinen on armollisesti suonut meille miljoonille Tesla-fiideille 5 värivaihtoehtoa. Valkoisen, mustan, metallinhohtohopean ja sinisen sekä punaisen, jota kutsutaan nimellä Ultra Red. Mutta väristä huolimatta Tesla pysyy todella hyvin kaarteessa kiinni. 2,1 tonnin massa on tehostettu ja häivytetty täysin taka-alalle, mutta jossakin vaiheessa pidon on pakko loppua.
Mutta mikä merkitys auton suorituskyvyllä enää on, kun tällainen perhesedan liikkuu nopeammin kuin 10 kertaa enemmän maksava superauto? Ja tavallaan se on Teslan suurin vitsi ja myös loukkaus meille konservatiivisille autojen rakastajille. Tehdään ikään kuin vahingossa maailman suorituskykyisin auto asiakkaille, joita eivät autot välttämättä ollenkaan kiinnosta. Gladissä ei ole saksalaisten tai japanilaisten autojen laatua eikä italialaisten tunnetta. Mutta siitä ei pääse yhtään mihinkään, että tämä on suorituskyvyltään täysin ylivoimainen ja käänteen tekevä. Tavallinen bensalenkkari joutuu koko ajan ahtaamalle keksiessään syytä, miksi ei sähköautoista tykkää ja miksi se oma fossiilisilla polttoaineilla käyvä Sierra on muka hyvä. Mutta mielestäni, aivan kuten elämässä, ei autoilussakaan ole kyse päämäärästä, vaan matkasta. Ja matka tämän kyydissä ei ole mitään muuta kuin naurettavan nopea. Meillä kolmella on hyvin erilainen automaku, ja onko se niin, Toffe, että sä oot meistä kolmesta se sähköautofani? Fani on ehkä liikaa. Mä siis ajan tällä hetkellä elämäni ensimmäisellä täyssähköautolla, mutta mä oon pikkasen kyllä susilampaan vaatteessa, koska mä tiedän, että meitä kaikkia yhdistää rakkaus suurta V8 kohtaan. Mutta silti ei voi kieltää, etteikö olisi oikeasti olemassa upeita sähköautoja. Tesla Model S Plaid, en tiedä, voiko puhua autosta sen kohdalla. Se on enemmänkin viihdekeskus, joka vahingossa ja hyvin helposti saattaa murhata sut. Kuten tässä kuvassa näkyy. Halusin saada vielä kovemman ajan tuolla meidän testiradalla ja sainkin 277 kilometriä tunnissa mittariin, kunnes muistin, että tässä on keraamiset jarrut ja me ei oltu lämmitelty niitä tarpeeksi ennen kuin lähdettiin ajamaan. Eli se ei halunnut pysähtyä. Ton verran jäi siis vajaaksi, että mä ajanut tällä aika kalliilla autolla Pöpelikköön ensimmäisenä kuvauspäivänä. Eli aika lähellä olit, meillä on vaan 2 juontajaa tässä jatkossa. Niin kyllä, olisi ollut halvempaa. Ihanaa, että olet vielä. Kiitos Ismo. Mutta ei, toi nopeus on helppo tarkistaa, koska meillähän on salainen testirata. Kyllä, ja kellokin vielä sitä varten. Niin, ja eihän siis Top Gearhan ei olisi Top Gear ilman testikuskia, joka on The Stig. Kyllä! Ja meidän ikioma Stig kävi tietysti ajamassa kierroksen meidän testiradalla ja saatiinkin samalla aika, kun ajetaan muita tehokierroksia muilla päätä huimaavilla autoilla tämän kauden aikana. Ja nyt saadaan kuitenkin heti ensimmäinen tehokierrosaika tuohon meidän boardille. Ole hyvä, Stig. Sairas lähtö. Jesus. Menee kyllä tosi pehmeästi ja kovaa. Oho, meidän Stigilläkin lipsahtaa. Siis tästä tulee kyllä kaiken järjen mukaan ihan ultimaattisen kova aika. Sitten tullaan chikaaniin. On jouhea ja sitten vesilätäkkö. Ei haittaa, menee kuin juna Stigin käsissä. Maailman tehokkain perheauto tekee kyllä ajan, jota on vaikea peitota. Oho, oliko lähteä lapasesta? Lähellä oli, mutta lähellä ei lasketa. Onko aavistus enemmän itsevarmuutta Stigillä silmissä, siis jopa enemmän kuin yleensä? Ihan limitillä koko ajan. Käytännössä virheittä. Ja maalissa. Nyt! No niin. Kyllä. 1.03.95. Siinä on meidän ensimmäinen aika. Kyllä, se on hyvä pohja, on. Kyllä. Teemu. Laitetaan tänne ja täytyy sanoa, että aika kovat pohjat veti Tesla. Siis todellakin, mutta näettekö mikä, siis pito? Että oikeasti pitää muistaa sekin, että 1000 hevosvoimaa ei auta mitään, ellei sulla ole kunnon renkaat alla. Ja tossahan oli ne superslicksit, jotka niinku
gräbäs kiinni suorastaan. Kova voimaa hirveä. Kyllä. Ja ihanat äänet. Kyllä täytyy kova ajaa seuraava auto, jos haluaa ton pohjaa ja voittaa. Joo. Ja hei, meillä on jo meidän ensimmäinen vieras täällä paikalla ja hän on Jari Litmanen. Joo, kohta tulee jännää. Meidän Kasi haastattelee 10 autoista. Eli katkon jälkeen Teemu ja Jari ja Litmasen aikakierros. Top Gearin ensimmäinen vieras ei juuri esittelyä kaipaa. Hän on yksi kaikkien aikojen parhaimmista jalkapalloilijoista ja ainoa oikea numero 10. Tervetuloa Jari Litmanen. Hieno jätkä tässä. Mitä sä tää teet? No ei, mitä tekemistä autojen Tää on vähän niin kuin tekemässä juontohommia. No niin. Ja ilo on päästä haastattelemaan sua. Kiitos, kiitos. Jari Litmanen. No niin, Litti. Meillä on pitkä yhteinen historia. Aloitetaan ihan sillä, että koska sä luulet, että me ollaan tavattu ekan kerran? Nyt menee tiukaksi, mutta me ollaan oltu aika pikkukavereita silloin. Se oli joku jalkapalloturnaus. Se oli varmaan jalkapalloturnaus. Mä muistan, se oli semmoinen numero 10 ruskeatukkainen jätkä, oli erittäin pehmeä kosketus. Ja varmaan sieltä, mutta myös lätkäpiireissä, koska Litti ihan yleisölle tiedoksi, Litti olisi voinut vetää kyllä hieno NHL-uraa myös jääkiekkoilijana. Me pelattiin monta kertaa vastakkain ja olit sä kyllä kova jätkä siinäkin, mutta mä luulen, että me voitettiin kyllä yleensä vai? Sitä mä en enää muista. Meillä siinä kävi sellainen juttu, että meillä oli tosi hyvä jengi ja niillä oli vaan Litti. Yhden kerran mä ainakin muistan, me oltiin Kerava Cupin loppuottelussa ja me oltiin jotain 3-14 D-junnuja joka tapauksessa. Se meni jatkoajalle. Ja se me voitettiin 1-0. Tiedätkö, kuka teki vaparista? Jotenkin mä en yleensä muista niitä matseja, kun mä hävisin. Pitääkö meidän muuten laittaa nämä turvavyöt? Nyt mennään aika kovaa. Mutta hei, autoista. Me lähdettiin maailmalle. Niistä meidän on hirveästi juteltu. Maailmalle samaan aikaan, mutta ennen kuin lähdettiin Suomesta, niin mikä oli sun ensimmäinen auto? Mulla on ensimmäinen autohan tossa semmoinen 61 Avo Lincoln ja mä olin sen verran fiksu, että mä laitoin koko mun palkan tohon autoon. Sä olit varmaan pikkasen fiksumpi. Joo, Suomessa mulla ei ollut niin kovia palkkoja vielä, että mä olisin voinut laittaa autoon rahaa, mutta mä kyllä sitten laitoin ensimmäisen ammattilaispalkkani, mä panostin oikein kunnolla. Eli me lähdettiin silloin 92 syksyllä molemmat, mä lähdin vaan Amsterdamiin ja sä lähdit sitten sinne niin vähän kauemmaksi. Ja 93, niin mä sitten ensimmäisen tosiaan vuoden, niin mä pistin kaikki yhteen pottiin ja sitten mä ostin kunnon auto. Okei, ja mikä se oli? Se oli rättisitikka. Rättisitikka! Ja mulla sattuu jopa olemaan kuva siitä. Joo, tää se on. Oikein hieno. Kerro mulle vähän, miten sä päädyit rättisitikkaan? No katos, Amsterdam on vähän semmoinen pohjempi paikka niin sitten siinä kun kevät tuli, syksy, talvi, kevät ja nyt yhtäkkiä mä rupesin joka paikassa näkemään rätkisitikoita. Eri värejä ja vähän eri mallia mä olin sen joku kuukauden siinä katsonut, niin mä sitten soitin kummisetälle, nyt pitäisi saada rättisitikka kesäksi. Kummisetä kävi hoitamassa. Se oli eri värinen, mutta niin, kun me nyt oltiin Hollannissa, niin se oranssi Hollannin väri jotenkin sopii ja se nyt sattui olemaan mun kasvatti jalkapalloseuran värit kanssa. Niin oliko siis eikö tämä ole oikein sinne asti vai oliko tämä vaan Suomi-auto? Ei se Suomesta se tästä Helsingin seudulta ostettiin. Eli sekin oli vähän semmoinen tunneostos vai oliko tämä niinku sun pitkä aikaa? Joo, ei tuossa mitään järkeä ollut. Siis älä yritä sitä kaivaa mistään. Että se oli ihan puhtaasti tunne, mutta se jäi painamaan kyllä semmoinen niinku tosiaan kuukauden verran siinä, että sit mä tosiaan kerralla kaikki likoon. Mitä siellä Lahdessa, kun ihmiset näkee, että sä vedit tolla, niin mikä oli tämmöinen? No tuohan on siinä mielessä niinku hauska auto, että kaikki tulee hyvä mieli, kun näkee. Niinpä. Ja kaikki pikkulapset, niin ne pysähtyy, osoittelee sormella ja sitten ei se noin kova mene. No siinä on hyvä se, että nopeussakkoja tulee voi saada, eli silloinkin pakko mennä hiljaa. Se oli fiksusti. No mutta hei, sitten lähdet ajaksi. Mikä oli sun auto siellä? No meillähän oli Ajaksen kanssa koko ajan yhteistyö Opelin kanssa. Eli ensimmäiset vuodet oli aina että 9 vuodeksi auto.
sieltä maahantuojalta ja sitten jossain vaiheessa muuttui, että 2 vuotta vedettiin yhdellä autolla. Et kai 2 vuotta? Joo, kai se joku säästö. Superstarat ei saa uutta autoa joka vuosi. Joo. Mikä värinen se oli? No mulla oli ensimmäinen, mä menin niin kuin sille, että kun kausi oli jo alkanut, niin pelaajat oli valinnut, niin mä sitten menin hakemaan jostain autoliikkeen jostain takapihalta joku semmoinen, mikä nyt vain ensimmäisenä pisti silmään. Se oli varmaan tommonen Vectra, siinä oli, olisiko ollut musta, se tuntui tosi kovalta jutulta, että oli musta, mutta sen mä muistin, että se oli vetokoukku. Vetokoukku? Vetokoukku, ja mä mietin sitä, että tarvikaan mä tuohon vetokoukkuun mihinkään, mutta en mä sitä ikinä tarvinnut. Mutta se oli se ensimmäinen, Opel Vectra. Vai oliko se kuitenkin tämä, mikä tähän tulee, tämä kuva? Ai toi! Tuo on Opel Corsa, mutta toi oli se mun ensimmäinen, mikä oli 2 vuotta. 95-96 oltiin Ajaxin kanssa Champions League-finaaleissa. Mulla oli molempina vuosina oli Opel Corsa. Se oli musta, makeet vanteet, noista mä en sano mitään. Ja se oli tykkipeli, siinä taisi olla 1,6 moottori. Hei, hetkinen, siis sä pelasit Mestareiden liigaa ja siis ajoit tällaisella autolla. No se oli ihan viimeisen päälle. Oliko tässä jotain taikauskoa? Ei se, meidän piti valita autot ja me oltiin semmoisessa isossa neuvotteluhuoneessa kaikki pelaajat ja siellä oli katalogi tälle joka mallista. Siellä oli ne Vectrat ja Astrat ja Omegat ja mitä siellä oli ja Corsa ympärillä oli vähän rauhallisempaa. Mä menin sieltä ottaa sen katalogin ja menin istua sitten paikalle ja kävin tälleen vähän läpi ja mä sanoin, että se on siinä, minuutti ja laitoin sen pöydälle. Sitten Finidi George, meidän nigerialainen oikein laituri, aloituksen pelaaja. Sitten se niin siinä vähän raapi päätä, että niin minkä auto hän niin ottaisi, että mikä hänen pitäisi ottaa. Mä pidin minuutin myyntipuheen siitä Corsasta ja se sanoi, että hän ottaa sen. Laittoi katalogin, siihen tuli mun viereen istumaan. Sitten oli Frank Rijkaard, joka oli niin kuin kaikkein suurin pelaaja siellä. Ja se oli voittanut Euroopan mestaruuden Hollannin kanssa. Pari Champions Leaguea siellä Milanissa sitten se siinä niin pyöriskeli kaiken näköistä ja se näki, että mä istun siinä ja vähän niin kuin toimettomana on. Älä sano, että sekin otti sen. Se tuli muut kysyä, että no Jari, että ootko sä tehnyt päätöksen? No on. Minkä sä otat? Mä oon Opel Corsa. Sitten se katsoi mua tällä, että miksi? Mä sanoin, että se on pieni, näppärä, nopea moottoritie, kotonta lentokentällä mä saan kaikki ihmiset siihen, laukut ja sitten se on helppo parkkerata kaupunkiin. Se katsoi mua. Aika hyvät perustelut. Heitti sen Omega vai mikä sillä oli, se laittoi siihen pinoon ja sanoi, että mä otan kans Corsa. Meitä oli 3 jätkää aloituksessa, oli Opel Corsalla ja hyvin meni. Oho. Ei meillä ollut mitään hätää. Oliko ilmastoon? Se oli ihan viimeisen päälle. Yksi parhaimpia autohankintoja. Okei. Annetaan Corsalle aplodit. Se ei ollut vihreä, se oli musta. Se oli rokki. Ajat on muuttunut, koska mä ajattelin, että teidän pelaajissa on ollut jotain niin superautoja, koska nyt katsot, että Ronaldo vetää Bugattilla ja Zlatani vetää Ferrari Monzalla. Niin toi oli aika jännä juttu. Aikansa kutakin, se oli sitä aikaa. Se on. Mitäs Barcelona, kun sä menit, niin mikä toivottavasti auto vähän parani siinä matkan varrella? No se vähän isoni siinä kyllä, jo tuli suuremmaksi. Mä ajoin ensimmäinen 5 vuotta, mä ajoin Seat Ibizalla. Älä nyt Kataluunen, se oli Kataluunen oma auto ja ihmiset oli oikein tyytyväisiä, että mä tuon sitten Kataluunen. Niin kuin maassa maan tavalla. Nimenomaan. No oliko se sama juttu, että sun pelikavereillakin oli tollaset vessat? Ei, siinä oli vieressä oli Rivaldo, silloin oli Ferrari ja sitten oli Fico toisella puolella Silloin oli Porsche ja siinä oli Louis Enrique oli Porsche. Kyllä se mun auto erottui sieltä kyllä joukoksi. Mutta sulla on ollut, tai sulla on edelleenkin, sä et ole koskaan niitä vissiin myynyt, sulla on ollut kuitenkin hienoikin autoja, tai siis parempia autoja. Milloin sä rupesit hankkimaan näitä vähän parempia? No sitten itse asiassa niin jossain vaiheessa vähän niin kuin piti ruveta ostamaan autoa, kun enää ei niin kuin seurojen puolelle tullut niitä autoja. Niin ja mulla edelleenkin niitä samoja autoja sieltä. Mä palasin sinne Amsterdamiin silloin Liverpoolista ja mä ostin niitä käyttöautoja sitten 2002-2003. Ne on mulla edelleenkin sitten. All right. Hei, ennen kuin mennään katsoa sun ratakierros, niin täytyy nyt kysyä tää legendaarinen kysymys. Sä et ole koskaan vielä ilmoittanut, että sä oot lopettanut jalkapallon. Niin olisiko tää semmoinen sopiva hetki vai onko tässä vielä niin kuin one more year -tyyppistä pohdintaa? Ei, kaikennäköisiä kiireitä on ollut, että ei ole ehtinyt vielä. Niin jätetään se vielä hautumaan.
All right. Itse asiassa comeback-matsikin on tullut tehty 3 vuoteen, en pystynyt pelaamaan, mutta nyt oli comeback. Nyt on Oli semmoinen 5 vastaan 5. Joo, mutta nyt seuraavat pelit painaa päälle jo ensi vuoden puolella. Iso kentä. Hullu mies. No mutta hei, mennään katsoa sun aikakierrossa. Miten se sun mielestä meni? No sanotaan näin, että vähän hakemista oli ensin, mutta joka kierros, muutama kierroksen, siis olisiko 3 kierrosta niin vetää. Niin Stig auttoi sua vähän. Joo, ehdottomasti. Joo. Stig oli ihan viimeisen päällä. Joo. Näki, että se on ennenkin ajanut. Ja Allahan oli hyviä ohjeita siinä. Ja kyllä mä pääsin siitä niinku vähän enemmän sinnuksi auton kanssa ja sen radan kanssa. Kyllä, ja alla oli niin kova vehe kuin Kia Rio. Siinä ei oli ihan vauhdinhurmaa päässä. Siinä oli sitä Corsa-fiilistelyä kyllä vähän. Eli sä olet vähän niin kuin kotikenttä. Joo, siinä oli semmoista pikkunäppärää. Okei, mennään kattoo sun aikakierros. Oho, oliko vähän tommonen nykivä lähtö? Tosta kakkonen. Noniin. Aika rauhallisesti menee, mutta rauhallinen on kyllä mieskin. Noniin siis, sä saat vähän noin renkaatkin vinkumaan. Siinä oli äänitehosteet. Eka mutka meni ihan nätisti. Oliko vähän silleen, että sä katsoit, mihin suuntaan? Se oli vähän se rata semmonen, että mihin seuraava. Mutta toihan menee hienosti. No edelleen asfaltilla ollaan. Mitäs tää tulee? Tuossa toi auto on vähän semmoinen, että jos se vähän jarruttaa väärässä paikassa, niin sama vauhti ei enää takas. Olen sen verran futismiehiä kuitenkin, että se nurme tuossa kiinnosti kyllä koko ajan. Tossa menee paljon turvallisempi olo on aina itsellä olla nurmella. Niin. Eikö se aika makea fiilis kuitenkin, kun laittaa kypärä päähän? Eikö siitä ole semmoinen on siinä vähän semmoinen niin kuin taistelijan luonne herää sitten. Niin. Keskittynyt. Joo, ja kato, siinä oli se kamera siinä reunassa, joutui vähän koko ajan kuikkimaan, että sieltä niinku sivulta. Sitten vielä viimeiset. Vähän olisi voinut renkaat ulvoa enemmän, mutta toi meni hienosti. Ja vielä viimeinen puristus tohon noin. No niin, hyvä. Ja tässähän nyt on semmonen juttu, kun sä oot tämän aikakierroksen vetänyt ja ensimmäinen ajaja, niin sä menet automaattisesti paalulle, oli sitten aika mikä tahansa. Podiumin paikka. Eli pohjat pääs vetää. Vittu, tää on suuri kunnia, että juuri sinä olit se ensimmäinen kuski ja sun aikas on 1:24 ja 97. Ja sillä mennään paalulle. No niin. Tonne noin. On pakko olla hyvä aika, kun sä laitoit noin ylös tonne. Siinä ei ole enää varaa kellään mennä tuohon yläpuolelle. Siinä saa muuten moni vetää kovemmin, että pääsee sun yläpuolelle. Mutta mä luulen, että sieltä tulee muutama kova kuski kyllä. Mutta Litti, tuhannesti kiitos ja katkon jälkeen jatketaan. Kerros Teemu, suthan mielletään vahvasti automieheksi ja itsekin sellaiseksi identifioidut, mutta mikä on sun suhde autoihin oikeasti? Niin, Teemu, miksi sä oot täällä? No sanotaan, että mä voisin tiivistää sen oikeastaan 3 autoon. Bugatti, LaFerrari ja sitten ehkä se kaikkein mageen, semmoinen vanha isolohko Corvette ja vielä tupla takaikkunoilla. Mutta mä voisin oikeastaan näyttää sen paremmin, joten kattokaa ja ottakaa opiksi. 1950-luvulla sana urheiluauto ei kuulunut amerikkalaiseen sanavarastoon tai mielen maisemaan. Koko konseptia pidettiin lähinnä eurooppalaisena hömpötyksenä. Tämä kaikki kuitenkin muuttui, kun Harley Earl, General Motorsin pääsuunnittelija, halusi tuoda jotain uutta ja ennen näkemätöntä heidän perhearvoja edustavan autokavalkaadinsa jatkoksi. General Motorsin insinöörit nappasivat hyllystään sekalaisen joukon olemassa olevia osia, loivat vallankumouksellisen kevyen korin lasikuitupaneeleista ja antoivat lopputulokselle nimen nopean ja virtaviivaisen hyökkäyslaivan mukaan. Näin syntyi legendaarinen Chevrolet Corvette. Aja sitä varsaa!
Corvetten alkutaipaleet eivät olleet kuitenkaan helppoja. Ensimmäisten tuotantovuosien Corvette tuotti 6-sylinterisellä moottorillaan vaivattomat 150 hevosvoimaa, eikä se herättänyt ihmisissä juuri minkäänlaisia tuntemuksia. Alkuun Corvette oli kyllä aikamoinen floppi. Sitä ei oikeastaan halunnut kukaan. 2 ensimmäisen tuotantovuoden jälkeen Chevrolet päätti laittaa Corvetten nokkaan V8-moottorin, päivitti sen muotoilua ja pikkuhiljaa alkoi muodostua amerikkalainen legenda. C1 Corvetteja valmistettiin vuodesta 1952 alkaen seuraavat 10 vuotta. Ja viimeisinä valmistusvuosinaan alkoi amerikkalaisen urheiluauton resepti olla kunnossa. 2 paikkaa, takaveto ja pellin alla V8-moottori. Sitten tuli aika nostaa panoksia ja tuoda koko konsepti 1960-luvulla. Chevrolet Corvette C2 ja lempinimeltään Stingray. Tämä poikkesi radikaalisti vanhan sukupolven Corvettesta ja nimenomaan mitä tonne pellin alle laitettiin. Tätä sai 5.4, 6.5 tai 7 litran V8 moottorilla. Ja enää ei muodostettu legendan mainetta, vaan tällä se sinetöintiin. C2 myi yli puolet paremmin kuin edeltäjänsä C1 Corvette. 5 tuotantovuoden jälkeen oli kuitenkin aika kurotella tähtiin ja siirtyä avaruuskilvan myötä Corvetten historian tärkeimmälle vuosikymmenelle, 1970-luvulle. Chevrolet Corvette C3. Tämä auto syntyy maailmaan silloin, kun disko jytäsi ja vapaus oli itsestäänselvyys. Terävä nokka, luukkulamput, leveät lokasuojat ja kattolinja, jotka saa tämän auton näyttämään, että tämä voisi melkein lähteä jopa lentoon. Ja osaltaan se lähtikin. Vai mitä sanotte tästä? Koko maailman ihailemat astronautit Armstrong, Aldrin, Grissom ja Shepard ajoivat maanpinnalla ollessaan kaikki Corvetella. Voisi siis sanoa, että tämä oli avaruusajan auto. C3 Corvette on paljon enemmän kuin pelkkä auto. Se on autoteollisuuden itsenäisyysjulistus. Se huutaa maailmalle, olen vapaa, olen amerikkalainen, nyt on aika pitää hauskaa. Ja hauska on pidettykin meinaa. Tää C3 Corvette on pisimpään tehty, parhaiten myyty auto koko Corvette-automallin historiassa. Valitettavasti kuitenkin juuri kun Corvetten resepti oli hioutumassa täydelliseksi, maailma muuttui lopullisesti. Lokakuussa 1973 maailmaan iski ensimmäinen energiakriisi. Öljyn hinta nousi 4-kertaiseksi ja energia alettiin säännöstellä ympäri maailmaa. Amerikkalaiset muskeliautot näivettyivät kaikki pois juuri kun meno oli parhaimmillaan. Mutta toisin kuin muut muskeliautot, Chevrolet Corvette ei kuollut pois. Se sinnitteli 70-luvun puolesta välistä alitehoisina V8-malleina aina 80-luvulle asti. Ja 10 vuotta ensimmäisen energiakriisin jälkeen oli aika tehdä jotain uutta. '80-luvulla harha-askeleet ja kriisit unohtuivat ja keskityttiin tekemään uutta. Syntyi Chevrolet Corvette C4, auto, jota pidetään ensimmäisenä aitona amerikkalaisena urheiluautona. Se suunniteltiin alusta alkaen kokonaan uudelleen ja on puhdasta kasaria jokaista yksityiskohtaa myöten. Tämä C4 Corvette on ensimmäinen General Motorsin auto, joka on suunniteltu tuulitunnelissa. Ja tää keula on muun muassa muotoiltu niin, että poliisin tutka ei siihen osu. Pitäisikö meidän kaikki hankkia tällaiset?
Vuosi vuodelta C4 Corvetten tehot nousivat. Sitten katse kääntyi pysyvästi 90-luvulla. Oli aika vaihtaa diskopallon loiste flanellipaitaan ja ravistella kasarin pölyt niskasta. Chevrolet Corvette C5. Jälleen kokonaan jokaista mutteria myöten uudelleen suunniteltu Corvette-malli. Kasarin kulmikkuus vaihtui ysärin pyöreyteen ja tekniikka päivitettiin kokonaan uuteen. Ensimmäistä kertaa sitten vuoden 1973 Corvetten tehot nousivat yli 300 hevosvoiman. Kiitos tämän pelin alla lymyilevän 5,7-litraisen LS-moottorin, joka tunnetaan edelleen yhtenä maailman merkittävimmistä moottorimalleista ympäri maailmaa. Ajettavuus parani ja tehot nousi ja enää ei tarvinnut kitutella alitehosten autojen kanssa 70-luvun energiakriisien jälkeen. Ja tämän C5 Corvetten myötä hauskuus palasi taas takaisin ajamiseen. Vuosituhannen vaihtuessa Corvetten kehitys jatkui maltillisesti, mutta onneksi ei hauskuuden osalta. Vuonna 2005 esitettiin C6 Corvette ja toisin kuin edeltävät C4 ja 5, tämä C6 perustui lähes täysin edelliseen Corvette-malliin ja nosti teholukemat kärkimallissaan 647 hevosvoimaan asti. Ja edelleen Corvetten resepti on sama kuin 50-luvulla. Veto takana, moottori edessä ja leikiteltävyys on aivan omaa luokkaansa. Woohoo! No mitä parasta, 5 kertaa halvemmalla saat samat teot kuin Ferrarilla. Ja tässä on jotain, mitä Ferrarissa ja Porsche ei ole. Mennä huumorin tajua. Mutta ikävä kyllä, kaikki hyvä loppuu aikanaan. Hyvät katsojat, saanko esitellä lajinsa viimeinen 7 vuosikymmenen kehittelyn tulos, Corvetten Joutsen laulu. Viimeinen etumoottorinen takavetoinen Corvette, Chevrolet Corvette C7. Auto, joka sai ensimmäisen kerran sitten vuoden 1976 kantaa lisänimeä Stingray. Samalla se on myös yhden aikakauden loppu. Ja tässä C7 kulminoituu just se, mitä ihmiset ei tajua näistä Corvetteista. Näiden tarkoitus ei ole olla Ferrari tai Lamborghini. Corvetteissa meinasi olla jo keskimoottori C2-mallista lähtien, mutta luojan kiitos, ne ei saanut sitä tehtyä ensimmäiseen 70 vuoteen. Miksi? No siksi, että Corvette on hauskanpitoväline, eikä todellakaan mikään vakavasti otettava kilpa-auto. Vai onko? We choose to go to the moon in this decade and do the other thing. Not because they are easy, but because they are hard. Kaikissa Corvette-malleissa C1-mallista aina viimeiseen C7-malliin on ollut yksinkertainen lehtijousitus, eikä mitään erillisjousitusta. Ja tämä on nimenomaan Corvetten ydin. Sen on aina pitänyt olla vähän huono ja tyhmä ja yksinkertainen, että se olisi hyvä ja hauska. Onneksi Corvettesta ei tullut mitään halpahallin Lamborghinia. Sitten se olisi ollut vain yksi automalli muiden joukossa, eikä paras luokassaan. Vuonna 2020 esitelty uusi C8 Corvette on nyt vihdoin keskimoottorinen. Auto, joka yrittää kovasti olla McLaren tai Lamborghini. Minun kysymykseni onkin se, että mikä sitten on se auto, millä pidetään hauskaa, kun Corvette meni vakavoitumaan. Ei Euroopassa ole tällaista autoa tehty, eikä Japanissa, eikä missään muuallakaan.
Corvette on aito ja alkuperäinen amerikkalainen ja auto, joka määritteli amerikkalaisen unelman sukupolvien ajan. Kiitos Corvette näistä 7 vuosikymmenestä ja näistä 7 upeasta automallista. Oho, oi että. Ai, siis tuolta näyttää oikea rakkaus, oikea siirappinen rakkaus. Ei mikään syrjähyppy eikä hetken huma. Voi Teemu. No tuolla Nessuja sulle Siitä kohta, sait, pojat. mutta tarkkaavaiset vettefanit siellä saattoi huomata, että tuostahan puuttui se kaikista uusin malli C8, mutta Teemu ei kelpuuttanut sitä tuohon seuraan eikä oikeastaan minnekään muuallekaan, koska se ei hänen mielestä ole oikea Corvette. Mietitään sitä katkon verran. Minä olen ihan varma, että kaikki on tässä vaiheessa huomannut, että meillä on täällä studiossa autoja. Mutta ne on täällä ihan syystä. Ne ei ole vaan sen takia, että koska meillä on auto-ohjelma, niin studiossa on oltava autoja. Ei. Ne on syystä. Ne on täällä tunnesyystä. Nimittäin tuotanto pyysi meitä tuomaan tänne autoja, jotka on meille erityisen rakkaita, jotka kertoo meistä jotain. Joo, tuolla on mun rakas. Ja mä ostin sen ekalla palkalla, kun pelasin Jokerien divarissa. Ja... Ekalla kuukausipalkallako? Ei, kun siihen meni kyllä koko vuoden palkka, mutta se ostettiin tunteella, ei järjellä. Et sit sä huomasit, että sulla on tuo, mutta ei rahaa. Se on just näin, 61 Avo Lincoln, niin mä oon aina haaveillut tosta. Se on muuten samanlainen, missä JFK murrattiin silloin Dallasissa 63. Se oli kyllä limusiinimalli, mutta toi jotenkin on aina iskenyt muuhun. Ja tosiaan mä päätin, että tommosen mä haluun. Ja tuossa Kehätiellä oli tommonen myynnissä ja mä menin sinne ja koko palkka meni sinne. Ja tosi joudun kyllä vanhemmilta lainaa sitten rahaa, bensaa ja muuhun elämiseen. Ehkä ruokaakin. Mutta kyllä se kannatti. Toi on aitoa automiehen puhetta ja itse asiassa sullahan meni kyllä ihan hyvin tulevaisuudessa kuitenkin myös, koska jos tohon meni 1 vuoden palkka, niin sitten muutaman vuoden päästä sulla meni satunnainen kuukausipalkka, kun Ferrari menit hankkimaan. Niin. No sitä voi sanoa kehitys. Totta. No täytyy kyllä sanoa, että silloin lähti kyllä ihan lapasesta. Mulla oli 43 autoa yhdellä kertaa ja tuntui oli semmoinen himo saada kaikki hyvät autot. Mutta onneksi tässä vuosien varrella mä oon kasvanut aikuiseksi, eikä tarvitse omistaa enää kaikkia autoja. Hienoa Teemu, mä ylpeä. Mites Toffe, onko toi sun ensimmäinen auto tuolla? Kyllä. Tämä ei ole se sama yksilö, mutta mulla oli hopean harmaa versio tästä. Ja siis edelleen mun mielestä toi on yksi parhaimman näköisiä pikkukupeita. Nissan 350 Zeta V6, tietysti manuaalivaihteinen. Mutta Teemu, mä olin vähän parempi taloudessa. Mä en nimittäin pistänyt omaa vuosipalkkaa siihen, vaan jaettiin puolison kanssa puokkiin. Ostettiin se vähän niin kuin kakkosautossa. Miten jos olisi tullut riita, niin olisiko pannut poikki tästä? Sinä otat puolet ja minä puolet. Kyllä. Mä olisin pitänyt sen V6-puolen, eli etupuolella sitten. Mutta siis oikeasti mä en tiedä, mitä tämä kertoo musta, mutta mä olin silloin töissä Helsingin keskustassa ja piti kun mennä kotiin, niin mä menin aina sen ihan turhaan matkaan, nimittäin sen ainoan tunnelin läpi Helsingissä. Ja aina ikkunat alas, 1 tai 2 silmää ja sitten urut auki. Siis. Kaiku oikein. Se oli siis se kaiku. Ja kun tietysti V6, toi ei huuda, vaan se ärjyy. Se on vihanen pieni. No, ei mennä noin pitkälle kuin Japanista. Se huutaa. Se huutaa. Oi, ihana tarina. Mutta kyllä mä sanoisin, että se kalpenee tämän minun mussukan. Minun ihanan mussukan. Kattokaa nyt tuota. Saab 96. 96, legendaarinen syöksysämpylä. Seksisukkula, nimiä löytyy. Ai että, se on minun. Oliko toi siis ihan oikeasti sun eka auto? No siinä okei, ei nyt minun, mutta siis se oli meillä, siis silloin kun mä olin lapsi, niin se oli meillä käyttöautona. Minut vietiin ekalle luokalle kouluun tuon auton kyyvissä. Ja meillä oli itse asiassa toinen ihan samanlainen sitten vielä raatuna pihalla hajonneena ja siinä leikittiin siis koko lapsuus, me kuvattiin videoita, videokamera oli just keksitty. Ja siis se oli ihan siis tuon 96 ympärillä, niin siellä siis kaikki nuo mittarit ja kaikki, niin ai että niin on tuttu. Ja se peukalo, kokeilkaapa sitä peukalokahvaa, siis se ei kuule 5-vuotiaan peukalolla, niin ei muuten aukea, se pitää painaa tolleen. Se oli minun koko lapsuus tuo. Ihana veisi. On kaunis.
Kiitos Ismo tästä erittäin suomalaisesta Saab-tarinasta, mutta sulla on kuitenkin yksi vielä isompi intohimo liittyen autoiluun. Ja se rakkaustarina kerrotaan katkon jälkeen. Top Gear on ohjelma, jossa me juontajat pääsemme toteuttamaan autoiluunelmia. Katsomalla, ajamalla ja joskus ihan vaan haaveilemalla. Mikä olisi enemmän suomalaisempaa kuin kesä, hiekkatie, ihmiset penkoilla, ehkä vähän hyttysiäkin ja se hiljaisuus ennen kuin ralliauto pamahtaa ohitse kovalla teholla ja sladissa. Joo, ralli, se ei ole ainoastaan suomalaista, vaan se on jyväskyläläistä. Niin kuin minäkin. Jyväskylän suurajot, sektoralli, nesteralli. Meidän talo oli ihan erikoiskokeen vieressä ja mä oon ollut niin rallifani pikkupoikana kuin voi olla. Ja ikuinen unelma on ollut aina se, että saisi itse ajaa sitä, oppisi ajamaan rallia. Ja seuraavaksi halutaan osoittaa, että unelmat voi joskus käydä toteen, ainakin jos pääsee juontamaan Top Gearia. Olen kiertänyt esiintymässä ympäri maapalloa, mutta nyt olen saapunut Hyvinkäälle. Minulle nimittäin luvattiin, että ainakin tänään se on rallimaailman keskus. Vatsassa tuntui siltä, että tämä ei ole päivä muiden joukossa. Ei ainakaan sen jälkeen, kun Top Gearin rallikoulun opettaja kurvasi paikalle. Ismo! Mä kuulin, täällä joku haluaa oppia rallia. No, kuulit oikein, kyllä. No niin. Tätä minä oon oottanut, moro. Ralliopettajani on yli 10 vuotta rallin kuninkuusluokassa ajanut Mikko Hirvonen. No meillä on nyt tämmönen Toyota nelivetopeli alla. Niin tää on 4-veto. Opetusvälineeksi valikoitui Toyota Yaris GR, joka on Toyotan rallitallin ykköstykistä jalostettu siviilimalli. Se on täydellinen auto opiskeluun. Mutta käydäänkö kokeilee ensimmäisenä heti, että minkälaista kyytiä sä täällä pääset? No joo, on kypärä, munasuoja ja kaikki. Ei muuta kuin potta päähän. Tulen suorittamaan rallikoulun osin soralla ja osin asfaltilla pinnoitetulla Hyvinkään vauhtipuiston rallycross-radalla. Ykkönen silmään ja Kytki ylös. tässähän on hyvin, tässä on jotenkin eri nää Ei helvetti. Tässä pitää ottaa kunnolla näitä kierroksia. Mikko ei ollut kovin vakuuttunut lähdöstäni, eikä suoraan sanottuna mistään muustakaan, mitä minulla oli hänelle tarjota. Ei kosketa siihen käsijarruun vielä. Eikö se kannata sillä heti melkein? Nyt tullaan suoralle. Vie tässä suorassa. Suora. Vastaheitto. Joo, ei tarvii. Varo sitä penkkoa. Varotaan, ettei mennä penkkoa. Oho. Tänne. Ehkä pitää... Ei kun tänne. Tästä näin. Siitä käsijarru. Oho. Joo, käsijarru. Tämähän toimii tää käsijarru kuitenkin tommosessa tiukassa paikassa. Oi kauhean. Tässä tulee ihan semmonen äklö-olo. Se on muuta. Mua kusettaa, paskattaa, piirrettää ja vähän oksettaa. Joo. En vakuuttanut vielä rallilehtoria. Vaihdoimme paikkoja ja oli Hirvosen vuoro näyttää oma tulkintansa ralliauton jouheasta käsittelystä. Ja ainakin katsot sitä, miten rauhallista se toiminta on. Ja ei niin hirveästi tätä. Okei, niin just. Oho, no niin. Ymmärsin jo ensimmäisessä kaarteessa, mikä ajamisessani on pielessä. Kaikki. Ei tässä käsijarru toimii näköjään vähän. Mä arvasin, että tuossa kohdalla sitä voi käyttää. Jotta minä voisin tulla hyväksi rallikuljettajaksi, minun on kuunneltava Mikon ohjeita täsmälleen. Mikon käsittelyn jälkeen auto ja myös minä tarvitsimme vähän hellää huolenpitoa. Seuraavaksi Mikko rakentaisi minusta uskottavan rallikuljettajan ja reseptikin tuntui olevan jo valmiin. Ei mitään vastaheittoa koko ajan, vaan suoralla kaasupohjaan kiihytetään, jarrutus ja käännä. Saa suorittaa. Sitten yksi jarrutus ja sitten yhdellä ratin asennolla lähdet kääntää sinne aina. Joo. Älä nyt koska käsijarru, käsipossi.
Pitäisikö sitä ennen joka mutkaa niin painaa ihan sitä jarrua? Sun pitää saada se painon siirto sinne etupyörille ja samaan aikaan lähdet kääntämään. Milloin se lähtee kääntyä? Okei, eli niin jarrutus ja kääntö. Kyllä. Sitten kun se paino siirtyy, sit menet kaasulle ja lähdet kiihyttämään. Veto. Kahvua. Oi, meinasin mennä. Nyt meinas olla kyllä hyvin lähellä. Toi mutka vaatii vielä vähän reeniä. Joo. Mutka mutkalta otteeni paranivat ja kehitystä tapahtui. Lopulta Mikko alkoi myös pikkuhiljaa lämpeämään salaiselle aseelle. Onko tää nyt se käsi? No sä voit sillä se laittaa vähän irti. Toi oli itse asiassa aika hyvä. Nyt tässä malttia. Malttia läpi liian kovaa sisään. Nyt lähdet kiihdyttämään. Pidä sen sisällä vähän pois. Hyvä. Just. Yes. Hyvä linja. Erittäin hyvä. Harjoitukset olivat nyt ohi. Mutta eihän tämä olisi mikään kunnon rallikoulu ilman ajokoetta, jonka Mikko oli minulle valmistellut. Me ollaan nähty vähän kierrosaikoja ja mun aika oli 1.02. Ja mä annetaan sulle 5 kierrosta. Sun pitää päästä 5 sekunnin päähän mun ajasta. Se on tavoite. Mutta se tietenkin, ettei se nyt käy liian helpoksi, niin tämmöisessä urheilusuorituksessa pitää aina pystyä suorittamaan paineen alla. Mä pyysin tänne pari inssiä seuraamaan tätä sun suoritusta. Et voidaan sitten kaikki yhdessä arvioida, miten se ajo oikein suorittaa. Olla hyvä. Minut on yllätetty elämäni aikana useampaan kertaan, mutta ei koskaan tässä mittakaavassa. Ajokoettani tulisivat arvioimaan 5 rallin maailmanmestareja. Ari Vatanen, Timo Salonen, Juha Kankkunen ja Tommi Mäkinen. Sekä hallitseva mestari Kalle Rovanperä. En tiennyt mitä sanoa, joten sanoin, voi munaan varsi. Siis nyt on oikeesti insejä. Morjesta. Sä oot täällä vähän ajelussa rallia. En mä mitään ollut täällä tekemässä, kunhan nyt tulin tähän pyörimään. Mutta, no joo, kova henku on ollut vähän oppia rallia ja Mikko neuvoi mulle muutamia vinkkejä, niin katsotaan mitä siitä tulee. Miten ne vinkit, auttoiko ne nopeuttaa vauhtia vai hidastaa? No se käsijarrun käytön vähentäminen oli hyvä varmaan, se ehkä nopeutti. Ja... Muistaa vaan, että jarru on vauhin surma. Täytyypä pitää mielessä, sillä harmiton rallikoulu muuttui hetkessä elämäni suurimmaksi näytön paikaksi. Olen Top Gearin rallikoulussa. Haasteenani on ajaa 5 sekunnin sisään opettajani Mikko Hirvosen kierrosajasta. Suoritusta seuraavat 5 suomalaista rallin maailmanmestaria. Nyt on näytön paikka. Tämä oli kyllä mukava källi. Mä ajattelin, että täällä rauhakseen ajellaan, niin yhtäkkiä maailmanmestarit kattoo. No niin, ja minä täällä sitten. Oi hyvän tähän. Jee. Mennä vaan. Oi. Nyt Ismo, keskity, no niin. Se on hyvin lähtö. Joo, aika hyvä lähtö. Siitä lähtee ensimmäinen aikakierros. Joo. Se on lämmitellyt. Vähän pois, ettei se mene leveäksi. Tuolla se vetää aina käsijarrulla peliin. Ei mennyt nurin vielä. Oi, pitkäksi menee pitkäksi. Ui, saatana. Ui, että ei oli hiekkakasa lähellä. Nyt meni leveäksi. Eikö tossa pitäisi olla asfaltilla koko ajan, niin pölähti, nyt meni vähän leveäksi. Ensimmäiset kierrokset olivat katastrofi. Tiesin, että pystyisin parempaan. Jarruttaa myöhään ja Hyvä ätäkkihän tuossa ajelussa. Ei, mutta sehän on ihan hyvin. Nyt ajaa hyvä linja. Kyllä. Meno ei ole sellaista pumppaamista ollenkaan menee niin kuin... Se luulee varmaan Aleniksi itteensä. Ei, kyllä mä luulen, että on parempi kuin Aleni. Suorastaan Salonen. Toi rupee hipoa meikäläistä jo. Hyvä! Meillä on tulokset on valmiina, mutta me ei paljasteta niitä ihan vielä. Pitää vielä semmoinen pieni juttu tuokio, ennen kuin paljastetaan lopputulokset. Mikon järjestämä tauko oli ainutkertainen mahdollisuus päästä istumaan samaan pöytään lapsuuden sankarieni kanssa. Näittekö te mun ajoa? Näitte te vähän? Joo. Näittekö? Vauhti oli niin kova, että välillä piti kääntää pää pois, kun rupesi hirvittää. Joo. Näyttää erittäin hyvältä.
Kyllä, Ei, kyllä oikein hyvin. Mutta täytyy sulla vähän lahjojakin olla, ei toi nimittäin ihan kuitenkaan vasemmalla kädellä onnistu. No kun se tuntuu, kun mun ex-vaimo Jarista kerran lainasi, niin se ei ollut yhtään se ei ollut yhtään Ei mennyt samalla lailla. Johtaja Leikolla on hyvä puoli se, että toi sun puhelahja on niin hyvä, niin sähän puhut muutamia juttuja. Kanssakilpailijoita puhut vähän pihalle. Niin sinnehän voisi syöttää vähän vääriä. Kyllä, uhoota, hirveellä. Henkistä peliähän se on. Tai onko autot enää yhtä persoonallisia kuin ennen? Siviiliautot ei ole enää yhtä persoonallisia, mutta miten ralliautot? Sehän on, se ihan niin kuin näkee vanhasta videostakin, että on kaikkia autojakin joutuu ajaa häirilailla. Ja nykyään kaikki ajaa ihan samalla lailla periaatteessa. Onko teillä jotain semmoisia oikein mieleen jääneitä muistoja toisistanne? No mulla on vähän vähemmän näistä kavereista, kun mä oon ollut 3-vuotias, kun Tommi on lopettanut. Onko sun parhaat YouTube-muistot meistä muista? Joo, no niitä on totta kai. Niin. Mikä niissä on koskettanut sinua? Ehkä niin kuin jostain Jyväskylästä on nähnyt koosteita niin kuin ylipäätään, nähnyt sen vanhan fiiliksen, mitä meillä on niin paljon. Te puhutte siellä jossain ennen pätkän lähtöä ja heitätte läppää ja sitten lähtee kilpaa. Sitten taas heitätte pätkän läppää. Ei meillä ole enää semmoista kulttuuria samalla lailla. Ei. Enemmän se on sitä, että me keskitytään, ollaan kaikki itsekseen. Ja meidän ei tarvinnut silloin huoltaa. Kato, meillä oli vähän paremmin asiat. Me käytiin aina huollossa, niin meillä oli aikaa rupatella ja nyt pojat joutuu tekemään hommia. Nimenomaan. Ei meillä ole aikaa semmoisia. Me itse joudutaan tekemään kaikki pätkien välissä ja sitten keskitytään seuraavaan. Niin, onko se menestyksen salaisuus se, että keskittyy ja miettii sitä asiaa vai nimenomaan, että jättää aivot narikkaan ja ajaa niinku selkäytimellä tai persetuntumalla? Persetuntuma on ehdottomasti. Se on tärkeä. Se on tärkeä kaikista. Kyllä pitää olla se fiilinki, kato. Ja sitten se, että sä voit pelaa vaikka korttia jo 2 minuuttia pätkän starttiin lähtöön, kun sä vedät kypärän päähän, niin silloin häipyy järki ja kaikki muukin. Ja sitten kun se kypärä on märkä sisältäpäin, niin sitten on vauhti kohdallaan. Niin, se on vähän sitä vaistoa omaista sit se. Kyllä sä tiedät sen sitten, mitä sun pitää tehdä. Niin, että se ajattelu vaan niinku sotkee ja pilaa. Se tarvitsee harjoitella kuin 2 miljoonaa kilometriä, niin sitten se alkaa olla. 2 miljoonaa. Montakohan miljoonaa mulla tuli tuossa äsken? Olisin voinut kuunnella maailmanmestarien tarinoita loputtomiin, mutta opettajani keskeytti matkani rallifanin unimaailmassa. Nyt koitti totuuden hetki. Minulla oli 5 kierrosta aikaa ajaa korkeintaan 5 sekunnin sisään Hirvosen kellottamasta pohja-ajasta. Ja mun aika oli 1.02 risat. Ja sun aika oli 1.03 tasa. Oho! Aika kova suoritus. Ei herra aika. No oho. Ja meillä on tästä sitten sulla vielä tämmönen. Onneksi olkoon Ismo. Olet läpäissyt Top Gearin ralliautokoulun. Mä tiedän, että sä et ole päässyt helpolla, mutta olet varmasti ansainnut tämän. Me kaikki myös tiedetään, että sä oot kova rallimies, joten meillä on vielä sulle yksi ehdotus. Mutta tästä herrat kertoo sulle tarkemmin. Vielä kerran onneksi olkoon ja mukava jatko. Ihana taas. No niin mä toin vähän lisää autoja, että mennään porukalla ja otetaanko jokin säännöt vai ihan mennäänkö ihan gentleman sääntöön? Ihan päätä säännöt. Voi herralle, siis mitä siistiä. Siis me päästään niinku kaikki ajamaan yhtä aikaa. Oi. Vähän voi tehdä tilaa. No nyt eiköhän lähdetä viivalle. Jokainen meistä saisi alleen identtisen Toyota Yaris GR. Paitsi Ari Vatanen, joka oli sponsorisopimuksensa vuoksi estynyt käyttämästä diilin ulkopuolisia ajokkeja. Viivalle saatiin kuitenkin ajoneuvo, joka täyttää ehdot jotenkuten. Hallitseva maailmanmestari Rovanperä joutui palaamaan oikeisiin töihin, joten hänen paikkansa ottaa opettajani Mikko. Tämä tulee olemaan ensimmäinen kerta, kun näemme nämä herrat samassa lähtöruudukossa. Ja samalla todennäköisesti viimeinen.
Näistä syistä johtuen gentlemannit antoivat minulle muutaman sekunnin etumatkan. Oloni oli kuin metsään karanneella elinkautisvangilla. Tiesin, ettei perääni lähetetä mitään haastemiestä, vaan verenhimoisia taistelukoiria. Ja nämä koirat ovat tehneet tätä koko ikänsä. Nopeasti autoni peilit olivat täynnä moottoriurheilun kirkkainta historiaa. Ajoin pakoon lapsuuden sankareita. On tässä kyllä maailmanmestaria perässä, perhana. Eivät pääse ohi, en päästä. Ja sitten tapahtuikin jotain odottamatonta. Minua ei revittykään välittömästi kappaleeksi, vaan pystyin vastaamaan vauhtiin ja pysyin keurin. Mutta pian ymmärsin, mistä oli oikeasti kysymys. Ari Vatasen kalustovalinta maksoi hänelle aikaa ja hän muodosti radalle tulpan. Kunnes hän herrasmiehenä siirtyy sivuun ja antaa muille mahdollisuuden kunnon hyökkäykseen. Peileistä näytti siltä, että myös maailmanmestareille maistuu käsijarru, joten en jäänyt itsekään toimettomaksi. Sitten väistämätön tapahtui. Ai perkele, varsinainen suti. Ui saatana, minä olen lähellä hiekkaa. Hukkasin ajorytmini juuri opettajani edessä. Silloin viimeistään oli selvää, miten tässä tulee käymään. Minulle sillä ei kuitenkaan ollut mitään merkitystä, sillä ymmärsin, että tämän ajosession tarkoitus menee paljon pintaa syvemmän. En surrut menettämiäni sijoituksia, vaan olin kiitollinen. Oli sanoin kuvaamattoman hienoa nähdä nämä kansallissankarit tosi toimissa. Vielä kerran. Nämä rohkeat, sinivalkoiset legendat, jotka ovat ajaneet Suomea maailmankartalle, erikoiskoe kerrallaan. Samalla me kaikki suomalaiset olemme saaneet ilon hetkiä sekä pykälän verran lisää itsetuntoa ja rohkeutta. Olin onnellinen. Jatkoin vain ajamista tietäen, että tämä koskettava hetki ei tule toistumaan enää koskaan. Wow. Hei, nyt oli kova. Siis aivan käsittävä. Vieläkin on oikein kylmät väreet. Joo, mulla on ihan väreet joka paikassa ja tippa tuli, voi että. Aha, siis jotenkin liikuttavaa. Tuo ei varmaan toistuu. Tai mistä minä tiedän, jos nuo jätkät soittaa huomenna aamuna ja nyt lähdetään vetää vähän rallia. Ismo hyvä. Toivossa on hyvä elää. Se kuitenkin tiedetään, että Top Gear Suomi, se tulee myös ensi kerralla viikon päästä ja silloin me 3 kisataan samassa lähdössä. Se on teiniautot alla ja vielä kerran päästään vähän fiilistelemään ja katsotaan kuka on kuka, kun Wunderbaumit näkyy takaikkunassa. Tällä välin sinä voit kuitenkin käydä äänestämässä sinun suosikkikuskia tämän jakson perusteella. Oliko se kenties itsensä melkein hengiltä ajanut Tesla-kuski, bensalta haiseva korvettemies tai koiranpentu ralliradalla? Nyt kuitenkin kiitos seurasta ensi kertaan. Kiitos. Teineillä ei ole varaa autojensa kalliisiin merkkihuoltoihin. Tästä syystä auton peruskorjaukset on osattava tehdä itse. Ei! Nyt täytyy sanoa, että kovaa saatte painaa omilla vessoilla, jos Sierra haluatte voittaa. Joo. No Toffe, miltä tuntuu roplaa vehkeitä? Se on mun erikoisalaa, sä tiedät. 3 kautta 4 puolella Sierra jättää. Ei jaksa enää